Sulla on kuitenkin paperit kunnossa, eikö? Paperit on kunnossa, anatomiat on tuttua hommaa ja oikeastaan teen ihan mitä vaan. Mä teen siis kissoille lonkkaleikkaukset ja... Aro! Kato, täällä on kupari. On pikkusen, mä oon tuon takahuoneeseen. Vähän. Siinä saa työkaluja hyvin. Joo. Tässä nosturit ja sitten tuonne jää hyvin. Tää on aika tavallaan syvä. Ai mitä? Oli kommenttia viime videossa, että passaisi olla joku perhemurhaaja näillä viiksillä. Mitä on tapahtunut täällä? No ei mitään, käytiin rentalla. Rentalta haettiin vähän... Se on tönäri. Tönäri? Mikä se on ruotsiksi? Ei ingen aning. Ei mitään käsiä. Mäkään en tiedä kyllä. Tänään voi ihan täältä näin, tiedätkö? Tuosta tuo katto kohdus alas näin, niin... Joo. Täällä nyt on aika paljon tulossa näitä kattoja alas. Täältä vähän sääjellään tätä näin ja... Tuosta noin ja... Sitten tuohon noin ja sitten kato... Näin saa ja sitten... Vähän sille tukea näin. Näin. Ja nyt Patrik voi tuosta pätkiä kaikki pois. Niin se sitten seisoo siinä. Tuo ei mene mihinkään. Ei mene mihinkään. Näin. Rentalta näitäkin. No, Se on hyvä olla tönäreitä. Niinkö ihan vaikka kotona. mitä Pat ja Matt on tehnyt täällä? Pat ja Matt Kyllä se näkyy, Kyllä kyllä näkyy. Siis mä on hyvin hämmästynyt, että ei mitään henkilövahinkoa käynyt eilen. Ei, se oli melko touhu päällä. Siis se oli semmoinen 2 vetokaappia, aika iso. Ja Siellä oli lasia. ja niin täällä siellä sisällä oli tämmösiä. Ai, se oli oikeesti painava. Jotain tippui sieltä. Varo! Ja sitten kaikki on semmosia, siinä oli vaijeria ja semmosia väkipyöriä. Ne oli melkoisia hökötyksiä. Mutta tää on paljon tyhjempi nyt, mutta ei ole vielä tyhjä. Ei. Nyt meidän pitäisi löytää seuraavaksi tuo vesisulku tuolle. Sulku pitäisi löytää ja tuosta mennä seinien läpi ja vähän valaisimia purkaa ja... Niin kuin täältä saisi periaatteessa lähteä kaikki. Joo. Tässä on vähän kaikennäköistä pikkuhommaa. Mikä tila tulee tähän sitten, kun... Siihen tulee 1 nosturi ja tuohon tulee toinen. Joo. Tästä pitää vaan lähteä vähän seinää pois ensin. Joo. Tänne asti lähtee. Ota. Sä et kuulu. Tänne asti lähtee seinää pois. Täällä on kiviseinä. Ja sitten täällä on vielä semmonen hauskuus, että... Jaavi. No. Tuo. On betonia. Niin sitä ei poisteta. Ei ihan Ei. niin helposti. Ei. Mutta nää lähtee. Joo. Lähtee pois ja... Vähän tää sitten ihan... Ja nuo toki tuossa lähtee nuo ja... Tuolla tuo näkyvä seinä jää. Niin se tulee tavallaan niin kuin... Tuosta tulee vähän matalempi ja siinä saa työkaluja hyvin. Joo. Tässä nosturit ja sitten tuonne jää hyvin. Tää on aika tavallaan syvä. On. Niin jää hyvin tilaa kuitenkin työkaluille ja muille siinä. Joo. Mä luulen, että kyllä porukka miettii, että kuinka korkeat nostot Se tulee. riittää se 3,2 meillä on siellä vanhalla hallilla. Joo. Tai nykyisellä hallilla. Joo. Niin se 3,2 riittää tosi hyvin. Meillä on ne heksagonit on sillä korkeudella. Niin se riittää vallan hyvin. Joo. Ei minä. Niin. Kyllä. Ei ole mitään epäselvää. Tulee yhtä korkea kuin on ollutkin. Joo. Selvä. En mä tiedä. Mä en oo kuvannut niin paljon tällä nyt viime aikoina, Niin. mutta täällä on kuitenkin tapahtunut paljon. Joo, en mä tiedä. Siis voihan tuosta selittää vaikka kuinka paljon. Siellähän on tuo lähettämövarasto. Niin siellä Mennäänkö on sinne katsomaan? Joo, mennään vaan. Joo. Joo. Näitä ihan niin sanottuja toimitusjohtaja hommi. Eikö? Vuotaako öljyä? No kyllä se eilen 50 litraa päästi pihalle. No nyt samalla kun puhutaan öljyä, Joo. niin kato tästä. Öljyfiltteri. Oil filter Kamoka. Rodolta. No kyllä.
Mun pitäisi tää tilaus, mutta valitettavasti mun tilaus ei nyt kerkeä. Mutta käytä koodia. Mä käyttäisin ehkä BS10. No voit sä käyttää, Voi, mutta ei se mutta auttaa. se ei toimi. Ei. Koska kannattaa käyttää Black 26. Kyllä. Tämä on justi se. Tää on just se porkkana tässä hommassa. Niin, käytä sä sitä, niin mä rupeen peseen tää öljystä konetta. Tää pitäisi olla huomenna lavetin kyytissä ja kohti Kouvolaa. Selvä. Haistaa se Kiitos. jutu. Niin tässä on niinku nyt ruuvaustila tavallaan tämä, missä kilpailuja voi ruuvata. Sitten tässä jatkuu, tää on samaa tilaa edelleen, tähän ei tule mitään seinää väliin. Niin tähän tulee myös taitto-ovi, Findori-ovi. Niin tässäkin voi ruuvata, tähän ei tule nosturia. Joo. Ja sitten tää seinä menee tästä kiinni, koska tää on tavallaan niinku likainen puoli. Okei. Kaikki mitä Niin, tuolla ja on. myös palo-osastoitu. Joo. Joo. Tai se tulee EI 60 seinät Ja ovi. sitten kun kyprokkia meillä menee aika paljon, kun pitää tupla kyprokin kattoo. Ja siinä onkin hommaa. Noin. Varasto lähettämä, niin täällä on levytetty ja tehty nuo. Raksallinen on tehnyt. Joo. Siis Se on Oskari ja Oskari Joonas. Oskari Joonas, joo. Joonas. täällä on vähän enempi tilaa. Joo, niin tää on kohta maalia vailla. Ja sitten kun on maalattu, niin sitten epoksilattia. Joo. Se tulee betonilattiat Saloon. Hoitaan homman. Hei, patopostokone voisi ottaa sisälle. Joo. Toukolle ja housulle hommia. Joo. Sitten, en mä tiedä. Jouko ja Kosti. Täälläkin on sitten niin tää menee tosiaan kiinni. Ja sitten täällä tulee se suutin huonesetti Ai joo. tulee tänne. Joo, totta Siellä kai. on niinku erillinen ilmanvaihto sille valmiina. Joo. Se on hyvä. Sille ei toki ole tehty mitään vielä, Ei, mutta mutta siihen pitää tehdä penkit ja tämmöset. Joo. Joo. Ja sitten tää on niinku tavallaan puhas ruuaustila tulee olemaan sitten. Puhas ruuas. Kyllä. Elikkä Paavo kasaa siinä moottorit ja Niin, ja sitten tähän on, kato, tää laboratorion eläinlääkäri, niin mä teen siis kissoille lonkkaleikkaukset ja Joo, totta kai. sitten jotain. Siis ihan sanotaan tuonne hevoseen asti. Siitä pienemmät. Kuin iso hevonen. Siis semmonen, että mahtuu se pitää ovesta mahtua. säkän korkeus pitää olla alle 2 metriä. Että aika isot ravihevoset menee. Meillähän voisi olla joku tuotepaketti sitten, että niinku kissan lonkkaleikkaus ja sitten 648 turbo. Joo. Sitten mä Hybriditurbo. Kaupan päällä. ja Asennus. päästään sitä pienempää mä en leikkaa. Okei. Päästään ihan. Joo. Se rupeaa olemaan jo pieni. Niin, siis päästään se sitä hevoseen kaikki siltä väliltä. Sulla on kuitenkin paperit kunnossa, eikö? Paperit on kunnossa ja anatomiat on tuttua hommaa ja oikeastaan teemme ihan mitä vaan. Ja ihan kokeellisiakin leikkauksia teette, josta kukaan ei ole ennen tehnyt. Täällä oli niitä skalpelleja ja muuta. Joo. Että jos jollain olisi laittaa tulemaan jo tässä vaiheessa jotakin. En mä tiedä siis. Et sais reeniä vähän vai? Vähän reeniä, mulla on, siitä on aikaa kovin tehnyt, mutta... Sulla käsi tärrää jonkun verran, niin No tärrää, kyllä siinä varmaan sikari pitää olla huulessa, kun sen tekee. No sanotaanko niin, että jos se saa auki, niin se saa kiinni kyllä. Kyllä se on varma, se on varma. Kyllä täällä on vehkeet. Joo, täällä on vehkeet. Niin oikeastaan ihan mitä vaan tehdään. Joo. No, tonne päin. joo, siis tää on tavallaan niinku puhas ruuvaustila. Ja sitten tästä suoraan pääsee, sitten kun Paavo on saanut moottorin valmiiksi, niin se menee tuosta niin Jyrkin puolelle ja Jyrki paketoi ja sitten se lähtee siitä Maailmalle. Uzbekistaniin Joo. Vaikka tai Koreaan tai mihin nyt lähtee. Pohjois. Joo. Tähän Kim Jong-unille niin moottoris vähän. Siellä on vissiin paljon Volvoja. Sillä on Volvoja paljon.
Siinä on meillä vessa, se jää No. siihen. Tähän on Hannu on Ruokailuhuone. tehnyt keittiön tähän. Joo. Tämäkin varmaan aika pitkälti jää, niin pitää vähän siistiä. Joo. Vähän kun väriseen on lähtenyt, niin pitää vähän No joo. korjata vähän. Ja sitten seuraava on niinku tavallaan Robben ja Lassen Ekuhuone. ekuhuone. Ehkä enemmän, niin joo. Tänne Eikö? pitää tulla sitten sähkövermeet mitä Joo. tarvitsee. Varmasti mahtuu tänne. Joo, no joo, tää on iso. Täällä on enemmän kämppä. tilaa kuin toimistolla. Joo. Sitten tänne tulee toimisto. Joo. Toimistosetit tähän. Ja joo, tässä on tosiaan 2 ovea. Toinen jää niin kuin tuolle ruuvauspuolelle ja toinen showroomin puolelle. Tähän Joo. tulee ovi. Joo. Tämmönen lasiovi tähän. Ai tuo mikä on? Joo, just se, mikä on siellä. Siinä. Pääkoneen edessä. Ja sitten tähän tulee showroom. Joo. Siihen tulee lasiseinä ja siihen tulee auto. Sitten vähän jotain vaatteita ja simulaattoreita ja viritysosia. Ja... Kyllä. Tuleeko niinku kaupan? Joo, Tähän. siis kauppa. Joo. Kauppa. Ollaan sitten auki. Auki, joo. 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 Tuohon vaihdetaan, täällä on tämmönen, tähän tulee kulku, niin täällä on tämmönen saunaovi, niin vaihdetaan se. Siihen pitää joku Se ei jää. edustavampi ovi laittaa siihen. Toki Teemu varmaan tekisi tuohonkin ikkunan. Joo, voi varmasti. Joo. Joo. Niin Semmo. tuohon tulee sitten taitto-ovi kans Findoor. Joo, totta kai. Saa auton sisälle. Joo. Joo. Pitäis tulla aika hyvä. Varmasti. Tännekin Salo tulee tekemään epoksilattia. Just niin. Tuliko minkä värinen lattia? Oli puhe tumman harmaasta. Joo. Mä luulen, että se voisi olla ihan kiva. Joo. Ja tosiaan, niin sä kuvasit eilen puhelimella. Tähän voi liittää se, eilen oli Valostoren kanssa se Kyllä. valosuunnittelupalaveri. Niillähän on semmonen hyvä palvelu, että ne voi tehdä valosuunnittelun. Terve. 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 No terve tänne. Kaverit suunnittelee meidän uudelle pajalle vähän valaistusta. Niinkö? Joo. Mehän käytiin vetää sinne jo 150 metriä Valostore nauhaan, mutta ei ollut kaverit tyytyväisiä siihen. Niinkö? Joo. Pitäisi olla kiinteät asennukset. Joo, lähti ihan kuulemma asennusvirheestä liikkeelle sen, että periaatteessa kaikki tehtiin päin persettä, niin Jaha. ne sanoi, että nyt pitää ottaa pikamiittinkiä. Tuli sanomista. Tuli sanomista heti välittömästi. Ja ymmärrän. No joo. Yleensä mun tekemistä tulee sanomista. Niin. Näin se on. Näin se on. Niin. Annetaan nyt ammattilaisille tää homma. Niin. Kai se oppi tuu Tiemu kohta. Oppii se. Oppii. Ja ne on tehnyt nyt, tai tekemässä nyt Joo. koko kiinteistöön niin valosuunnitelma. Niin on luvassa aika hieno. Joo. Niin koko kiinteistöön tulee sieltä ja jonkunlaisella automaatiolla ja etäohjauksella ja mitä kaikkea herkkuja siinä olikaan. Saa laittaa vaikka puhelimesta sitten kotoa, jos unohtuu valot. Niin laittaa kiinni. Maalataanko seinät Mustaa tulee. mustaa? Mustaa tulee Joo. paljon. Joo. Ja valoa tulee paljon. Kattoo tulee musta. Joo. Kaikki mustaksi. Musta kaikki. Saadaan tämmönen tunnelmallinen setti tähän. Tähän tulee... Tälle huoneelle itse asiassa ei ole käyttöä vielä selvää. Se on puhelinkoppi tai mikäli. No joo. Se on vähän varastona nyt. Joo. Nyt joku tippui, mutta se on siinä. Mitä on siis seuraavaksi tällä nyt? Tai paitsi kaikki. No tässä nyt tulee uutta koteloa tuonne sähkölle ja LVille. Ja sitten kun putkimies on tullut, sitä ei saa nyt täysin umpeen tuolta. Tuonne päätyyn asti sen saa tehtyä, mutta tätä keskiosaa ei vielä. Joo. Niin tulee sähkömies ja putkimies, niin saadaan nuo vielä laitettua miten halutaan nuo Joo. putket tuossa. Niin, sitten senkin saa tavallaan koteloitua tai levytettyä. Pojat hommissa täällä. Joo. Ja tapahtuu. Tapahtuu. Onko se about it?
Oisko se? Joo, no. Mä tiedän. Tänne tulee vielä. Tännekin tuli väliseinä nyt. Tää on pukuhuone ja sitten tuonne nurkkaan tulee vielä suihku tänne. Täällä on seuraava. Joo. Sinne tulee suihku. En tiedä tuleeko tuolle puolelle kans pukukoppia vai tuleeko pesukonetta vai mitä tänne tulee, mutta pukukoppia ainakin. No se on hyvä. Joo. Me nyt ei varsinaisesti, no en minä ainakaan, mä oon niillä vaatteilla millä mä lähden kotoa, niin mitä mä oon töissä, mutta jos on semmonen tarve, niin sitten voi vaihtaa vaatteet, kun tulee ja lähtee. Joo. Hyvä. Hyvä näin. Kyllä se etenee. Etenee. Mietin, jos tästä tai tämmöisestä tekis tänne päähän sen palikan, missä on kierre kesken. Juu. Mikä? Aluminium. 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 No. Mitäs tällä? Kato, aika hieno setti. Oo, niin hieno se. Tänäisikö todis käydä syödä? Eikö, mä sanon sulle. Tuosta semmonen kiva makro. Onko ylpeä tuosta? Laitapa poikkeli. Pitääkö semmosia mahtavia ja sitten tämmönen alumiinisauma, niin se näyttää aina paremmalta täältä takapiistä. Hyvä on, se asuu valoa paremmin. Joo, totta kai. Mitä teette? Meidän pitäisi tehdä tänne näin. Täältä nousee pleksi tänne. Näin. Sitten tämän putken jälkeen, tai tähän putkeen asti, tulee näiden putkien väliin tulee pleksi. Tuo Miro, se on sitten läpeensä jättäjä. Se pitää aina. Ei kuulu mitään. Anna se. Niin. Sitten eli tästä nousee pleksi tästä. No. Tänne. Putkien väliin. Putkiin asti. Joo. Sitten putkista tänne päin, niin tänne tehdään semmonen kulma pellistä, semmonen hieno. Niin saadaan tuo hyttä vähän niinku suojattua. Niin meillä on monta ajatusta, kaikilla on vähän erilainen ajatus. Mutta me sovelletaan ne yhteen. Niin kuin aina. Niin. Me saadaan tehtyä siitä äärimmäisen hyvä. Kun tuo Robertti ei vaan koko ajan näpytteli sitä tapoja, se somettaa. Se somettaa koko ajan. Ei, asiakkailta. Tää saa jostakin rahaa näiden tekemiseen. Onko mukava työympäristö? Alkaa vaan ihmisten pääkapat hajoilleen. Onko sä muokattu Alipillehen kanteen? Ai mitä? Oli kommenttia viime videossa, että passaisi olla joku perhemurhaaja näillä viiksillä. Voitko sä muokata? En mä oo samaa mieltä, että se on noin paha. Niin joo. Mutta voin mä leikkaa. Muokkaa tähän semmonen Alipillehen. Joo, kyllä. Jymyrötös siinä. Joku pankkiryöstö. Joo, perus. Tai katalysaattorin varastoja. Katalysaattorin varkaus. Eikö ne pidä semmosia lappuja tällaisia? Joo, totta kai. Joo. Laita tää siihen lehteen. Kato, täällä on kupari. Siitä saa rahaa. On pikkusen, mä oon tuonut takahuoneeseen. Vähän säästää rahaa kuin tuommoisen. Kyllä, mä oon kerännyt niitä. Joo. Tiedätkö mitä sä vois säästää vielä rahaa? Niin, jos on tostamassa autoa, no. niin käytä carverticalia. Niin, sitten jos onkin paska romu, tiedätkö, carverticali löytyy siitä tietoa, kaikkea kolaroitu ja paskottu ja kaikkea, niin se on kiva. Ja koodi Black Smoke, niin sillä saat 20 pinnan alennusta rekkarilla
WIN-koodilla. Joo. Esimerkki ajoneuvohan meillä löytyy sieltä Mercedes-Benz E220. Attention! Damage! Ja 6 kertaa. On rutattu ja paskottu jossakin määrinkin. Joo, täällä on huolestuttavia tietoja niin sanotusti. Eli sanotaan, että jos tämä on oikein buunattu ja tuunattu ja laitettu siistiksi, niin miettisin 2 kertaa. Käytä koodia Black Smoke, Car Vertical ja sitten you know. Kyllä sä tiedät. Joo. Se kannattaa käyttää. Helppo. Niin, no helppo. Ostat monen 10 000 € auton, niin se muutama kymppi kannattaa sen Joo. raporttiin käyttää rahaa. Ilman muuta. Kun muuten jollain sun tahaa. Tähän pitää näin. Sitten Jos piirrät kukan, niin tuo aivan väärin. kierroputki. Joo, totta kai. Se on helppo tehdä, niin kun, että jos putki menee suoraan tästä näin, niin se putki menee tästä näin. Niin, voi vittu. Anteeksi kielenkäyttö. Joo, mutta ne pippa. Hyvä. Eihän toi nyt vaan oikeesti niinku... Onko mä jos on ajatuksesta vielä kiinni? Eikö? Kulmarauta tulee tähän nyt pystyyn näin, niinku tuonne ikkunaan. Niin siitä meidän pitää tehdä tänne näin pääkaareen semmonen pelti, mikä sitten niinku... Niin se tuluppaa niinku tavallaan tämä väli. Niin, Joo, ja sitten tulee erikseen vielä ikkuna tuohon ja niin. siihenkin pitäisi tuohon vielä tehdä. Hyi kauhia. Tai... Ei. Niin. Niin, se kyllä sieltä pääsee. Riittää, että se saa tämän umpeen. Tämän näin. Niin voidaan me se tänne tehdä näin. Menemään tuota katon sisäpintaa ja sitten tonne. Toivottavasti se kahvi tippuisi säkkiin. Ois vaan niin helppo. Hirsihöylällä päästään menemään. Mitä? Kirsi? Hirsihöylällä tehdä taloja. Jaa. Pikkusen helppo. Tuo voitte. Niin päinkö tää? Sulla oli hyvä idea siihen, koska tuo ei oikein, tuo on niin pyöreä tuo kulma, niin se ei oikein tuokaan niin. Tuliksihan tää Paavo sanoa? Että mulla oli hyvä idea. Hämärä. Vahingossa. Tää on Ailla tehty. Ailla. Joo. Se vähän AI saa Paavonkin puhumaan ihan höpöistä. Joo. Tohon, mene hitsaa alapää kiinni! Äkkiä! No hyvä. Ei oo. Miksi ei oo? Ei tartu tuohon. Noin. Nytkö se on hyvä? Niin, nyt äsken oli AI minä, niin nyt on todellinen minä, niin Onko niin? joo, kyllä mä oikeesti Paavoa kehun, elikkä Paavon ratkaisu oli hyvä. Oliko niin? Joo. Ei meillä tuli semmonen juttu tuossa, että se oli toisinpäin tämä kulmarauta. Niin piti kääntää tuonne päin, koska tämä tulee myöhemmin alumiinista tämä osa. Joo. Niin se saadaan nyt sitten Ai tästä. se ei jää pahvina. Se ei jää pahvina. Niin me saadaan sitten jälkikäteen se popniitteellä tuosta kiinni. Joo. Muuten se olisi pitänyt litistää tänne väliin, mikä ei olisi mahdollista ollenkaan. Okei. Niin nyt voi jättää sapluna vekejä. Alkaa suunnittelemaan seuraavia. Joo. Mukava saada kehuja välillä ja olla kerrankin oikeassa. Kerrankin. Kerran. Tiedätkö mitä? Se on kyllä supportit aikana ostanut meille rukoa kiertäytysöljyä. Ja tähän on lutkuttimessa mennyt nappi kiinni, se on reikä kyllä sen. Pystyy kaataa. Joo. Kato, lähtihän se. Tää on jännä juttu. Tuo Inconel ja tuo materiaali. Lastoaminen ei oo mitään hirveän kivaa. Niin ne 3D-mallissa niin 2/100 milliä on kaikki ne viistepinnat siirretty väljemmäksi. Okei. Sitten kun sen tulee tulostuksensa vähän sitä ylimääräistä pintaa, niin se lastoaminen onnistuu sitten. Jos sen tekee niinku standardimittaa, niin ne amessillä osaa sanoa, että
Eipä onnistu tavallisella tapilla sitten koneista. Tästä lähtee periaatteessa vaan se ikään kuin tässä pinnassa on se pieni se röpeily. Ja se lähtee se pois, se lähtee kohtuun nätisti. Mutta sitten jos pitäisi mennä siihen täyteen ainevahvuuteen, niin sitten se pääsee enää meikään nätisti. Voiko se näyttää tää pakosaira? Ei, mä luulen, että tää ei oo näytetty kameralla vielä. Ei sitä varmaan meidän innovaatioita. Tää on tosiaan heti ensimmäisenä luullut pois, niin Kotala Antti on mallintanut. Mä aloitin silloin tekemään sitä mallia ja aika nopeasti siirryttiin siihen, että Antilla oli se malli ja sitten jaettiin kuvia siitä ja 3D-malleja soviteltiin sitten molemmat niitä ja muutoksia. Ja tässä on nyt kaikilta osin ei ole onnistuttu, mutta tässä, että me yritetty saada nämä 4, 5, 6 sylinterit saman mittaisiksi. Joo. Mutta se ei käytännössä onnistu tilan puutteen, se iso turbo vie tilaa tässä. Joo. Mutta sitten meillä on ollut prioriteettina, että nämä mutkat pitää olla jouheita. Ja 75 millin sateen, sitä pienemmällä kulmalla ei ole mikään mutka. Nämä on tehty tosi jouheiksi. Joo. Samalla halutaan näissä kaikissa mutkaa ennen kollektoria. Jos tämä materiaali kutistuu, niin tuo mutka pystyy vähän taittua ja antaa periksi. Joo. Että tämä laippa pysyy suorassa. Vanhassa oli se ongelma, että nämä oli yhdessä heti tästä juuresta. Kun tämä kutistuu, niin se lähtee kääntämään tämän laipaa heti täältä näin. Just niin. Kun tämä selkä lyhenee. Joo. Nyt kun näissä on mutkaa, niin se pystyy ikään kuin oikasta tuo putki vähän. Niin laippa jaksaa pysyä suorassa. Sitten tää 1, 2, 3, nämä on paremmin samanmittaiset. Vähän helpompi se sijoittelu, kun tämä on lähempänä tämä kollektori. Joo. Tuossa on jotakin sontaa tuosta Black Smokea upotuksella. Tulee hyvän näköinen, kun se puhalletaan vielä. Joo. Pakolämpöantureita tulee 2, molempiin näihin tulee omansa sylinteriryhmille. Pakopaine tulee täältä. V-pannassa meillä on jaettu tänne loppuun asti. Ja tässä on pidetty tätä D-muotoa. Jos se on liian pitkä suora, se tekee heikoin ja sitten se värisee kautta haluaa pullistua. Täällä on se virtauksen ulkokurvissa, niin se tulee lämpenemään tuo. Se pysyy ehjänä. Tässä on aika paljon. Tämä lähtee aika kaukaa jo menemään tuohon muotoon. Et tässä on haettu sitä ja samalla loivon mutkaa, että tämä välilaippa ei kuumenisi liikaa täällä. Ja samalla, että se pysyy muodossa. Joo. Mutta tässä on kyllä hienoja. Joo. Täällä on simuloitu 1000 astetta ja 10 baaria. Voi olla, että oli enemmänkin siinä. Mutta tämä kollektori Joo. kolmio tässä. Tässä on niinku tavallaan iso pintala ja kulma on aika pieni, millä se menee tuonne. Sitten se lähti tästä pullistumaan ulos. Ja tähän on tehty tämmönen latta ihan tulosteella, joka vahvistaa sen, että se ei jaksa lähteä työntämään tätä. Sitten tästä laipasta. Tässä on tosiaan tämä puoli nyt on näin suora. Meillä tulee koneistetaan kanteen ura. Meillä tulee kuparinen ikään kuin liekkirengas, mikä puristui. Se on ajatus nyt se, että tämä putkesta se lämpö johtuu sen kuparin kautta kanteen. Inkoneli johtaa itsessään huonosti lämpöä. Me halutaan, että tämä laippa kuumenisi mahdollisimman vähäisen, jolloin se ei tulisi sitä lämpösykleillä kutistumista myöskään. Niin täällä on täällä toisella puolella tämmönen jekku. Tuossa on upotus putkeen ympärillä. Ja tuossa lähellä tuki. Sitten putken kohdalta tulee se kupari, joka johtaa sen lämmön pois. Jotta sitä laippa pysyy suorempana ja kutistumatta. Ja silloin tää pulttijako, mikä meillä on tällä vahvalla 12 millin vahvuus tässä, niin saadaan pysymään se suorassa tukevasti. Muutama lisäpulttaus tänne, kun täällä on tää katko. Joo. Niin tänne on tehty kannessa, missä on tilaa. Nyt ihan järkevästi on tuolla ja sitten tuo lisäpultti. Ja täällä päässä on tää totuttu, mikä meillä on jo aika kauan sitten tullut se päivitys. Ja sitten jos joku miettii tätä laippadesignia, miksi se on niinku nämä vinotuennat, jos tässä olisi niinku suora, niin se on niinku korttitalo, se haluaa huojua. Näillä eri suuntasuojilla saadaan niinku kolmiorakennetta, joka tekee jäykäiset. Sitten täällä on kohistusreikä ja kaikki nuo muut reijät on tehty niin, että ne on niinku vaakasuunnassa pitkiä, jolloin tämä laipan lämpöeläminen, kutistuminen. Sitten tässä on vielä muutama detaili, tämä kanava. Niin tämä korkeus on portatun pakokanava, mutta leveys on 2 milliä leveämpi.
Eli siinäkin tämä laippa kun elää, niin se pysyy siinä kanavan kohdalla tuo reikä. Joo. Meillä on joskus käynyt niin, että se menee sivuun. Joo. Ja sitten se kuumenee mahdottomasti se laippa siitä reunasta. Ja se virtaus osuu siihen. Se tasa on. Joo. Sillä lailla. Antti suunnitellut ja mä oon antanut kommentteja ja pyytänyt muutoksia ja ideoitu yhteistyössä. Ja sitten Emmanuel turannut kasaan. Se on fiksu tuo Kotala. Se on fiksu kaveri, joo. Ja tänne tulee kans liekkirengas sitten tämän ja Strikegatein väliin. Täällä on yksi tyhjä Strikegate. Joo. Mä en tiedä tätäkään varmaan esitetty. Tässä vinkki, laittakaa mutteri talteen. Niin, meillä on... Tämäkin on Antin tekosia. Joo. Mä lähetin yhden portin Antille. Ja se on mallintanut. Ja me on tehty Inconellia. Ja Inconelli tämä läpiakseli. Siellä on 4 tuolla akseli sisällä. Kun alkuperäisellä se on vaan tuosta 2 niitillä. Meillä on 4 akseli täällä sisällä. Tuo on 6 mm läpi veti tuolla ja täällä on 8. Ja nyt tämä läppä, tuo akseli on läpäässä painunut ja tehnyt jäljen tuonne. Ja se ei tule enää tekemään sitä. Ja samalla sitten kun se meni niin tuolla kieroon, niin tämä ei ole enää mahtunut mennä kiinni, se on jäänyt näin. Sitten se on ottanut niin paljon lämpöä, niin se on mennyt kupille tuo koko läppä. Joo. Nyt meillä on paremmat materiaalit täällä, niin uskon, että kestää. Tänne alapusla on Inconelli, mikä tulee, ei ole vielä paikallaan. Ja tänne tulee tuonne välilaakeripusla kanssa Inconelli. Sitten ne turbosvartin loput osat, se kelloosa ja kaikki passaa tähän päälle. Joo. Ja ne tulee 1 testikäyttöön ja sitten kilpautoihin 2 näitä. Joo. Tässä on toinen. Ja Antilla on vielä se 3. portti, mikä meillä näitä on. Tulee hyvä. Tulee hyvä, varmasti. Kuulitte tai ei, mutta tulee hyvä. Toivotaan. Joo. Tuossa kato vielä tuo, kun tuossa on tuo välilaippa. Tää portti aukeaa 100% nyt. Joo. Se on suoraan. Ei se oli vaan tuurilla tuo. Ei. Sitten nyt on twin scrolli pesää. Antti sanoi nimenomaan, että ei V-pantaa, vaan pitää on twin scrolli. Tässä on niin paljon etuja, kun me pidetään nämä 1-3 ja 4-6 pulssit mahdollisimman pitkään erillään. Joo. Eli ne pakosiivellä vasta yhdistyy, niin se ei tee vastapaineiskuja tuonne. Okay. Ja sitten sama juttu tässä. Nämä on eroteltu ihan niin pitkälle kuin mahdollista. Tietenkin kun se portti on kiinni, niin tuossa on pätkän matkaa ne yhdessä. Mutta Jännä nähdä, miten tää toimi sitten. on tosi jännä. Tuleeko se 1000 seppaa? Toivottavasti. Joskus. Joskus. Kyllä. Boostia. Kyllä. Joo, semmoista. Tämmöisiä kikkareita ne on, kun ne tulee. Joo, Joo. Lämpökäsittelyn jäljessä. Käy tulostuksen jälkeen lämpökäsittelyssä. Joo. Mutta joo, mä availen nuo kierteet ja puhutaan paikalleen, niin Miro pääsee tekemään sitä hukkavuorista eteenpäin. Kyllä. Teemu Black Smoke Racingiltä terve. Tilaa kanava ennen... Teemu Black Smoke Racingiltä terve. Ennen kuin jatketaan, muista tilata kanava, jätä kommenttia, peukkua ylös. Äläkä unohda meidän verkkokauppaa, siellä on paljon Mersun viritysosaa, kaiken näköistä. Siellä on fanitavaraa, lippistä, hupparia, jne. Nähdään seuraavassa jaksossa.